tilaa kanava ja juttuja riittää. Arto Niemisen linna on Helsingissä, vilkkaassa, mutta vaikeasti saavutettavassa paikassa valtatie kolmosen, eli Tampereen tien ja kehä ykkösen risteyksessä. Asuin tuossa lähellä kerrostalossa, sitten mä tuossa kerran kuljeskelin tuossa metsässä, kun heti just vähän sellaista rauhaa, soittelin kitaraa tuossa lähellä, niin sattumalta eksyin tähän ja huomasin, että ei täällä ole, tää on ihan tyhjä asumato. Siis rauhaa tältä paikalta. Tässä on semmoinen meteli, ettei välillä niin, omaa ääntä. Mutta Helsingissä on, sitä, mistä sitä löydät rauhaa? Tuossa voi alasti pomppia ja kaikkea. Mä oonkin tuossa aika usein, mutta noin niin. Kun ulkona on 30 astetta pakkasta, niin paljon kuin on sisällä? Ei se laske alle nollan kyllä ikinä. Ei ikinä jäädy vesi sisällä. Tää on ihan talviasuttava. Mä ympäri vuoden tässä asunut. Ja tässä on toi kiuaslämmitin tuossa ja sitten pieni peti ja sitten vähän tilaa, varastotilaa. Siis kun jää palkat maksamatta tai ei tai mitä hyvänsä tapahtuu, niin aina tähän voi tulla ja tässä voi nukkua. Sitten jos saa ruuan tuosta kaupasta ilmaiseksi sieltä takapihalta roskiksesta, haet vaan sieltä ja siinä on aina lämmin, ei tarvi lämmöstä huolehtia, ilmainen koko ajan. Vaikka menisi saatana puoli vuotta, ettei saa palkkoja tai mitä hyvänsä tapahtuu jotain tuolla, niin ei se ikinä koske tätä. Tämä on aina niin kuin turvapaikka. Ja tässä on se hyvä puoli. Ja onhan tämä tontti ja tässä on eihän tällaisia tontteja monella ole täällä. Kuka on sun lähin naapuris? Toi ukko tuossa on mun lähin naapuri. Kuka ukko? Mä en tiedä sen nimeä, se asuu tuossa bunkkerissa toi. Siis maabunkkerissa? Joo, se on noita sodan aikuisia, ensimmäisen maailmansodan aikuisia bunkkereita se asuu siinä. Sellaisia hetekkaa ja sitten pari patiaa ja siinä pressu edessä, oviaukon edessä ja vällyt. Ja ei sillä ole mitään muita huonekaluja kuin sänky siellä. Hyvin se on siellä asunut monta kymmentä vuotta. Mitä viranomaiset ovat sanoneet, kun tämä on kaupungin maalla ja ilman lupaa tehty? Kyllä ne pari vuotta tässä joka yö kävi ja koputteli ovelle ja kyseli papereita, mutta sitten ne lopetti kyllä. Teet tässä mökissä musiikkia? Mulla on sellainen kasiraituri digitaali ja sitten siinä on syntikkaa ja sähkökitaraa ja tollaista noin. Minkälaisia juttuja sä sävellät? Mistä ne kertoo? Ne on sellaisia rakkauslauluja vaan. Sellaisia menetettyjä rakkauslauluja on esimerkiksi osa, mutta sitten on sellaisia nopeampia rocklauluja, jotka kertoo taas jostain, että minäpä löysin uuden naisen ja sellaiset sitten I love you ja because I love you ja sellaisia. Sitten jänikset kuuntelee ja tollaset. Tuossakin tuli yksi jänis, mä soittelin tuossa mettässä, niin se tuli aika lähelle siihen hiljalleen, koko ajan tuijotti. Ja rotat kuuntelee, tässä on rottia paljon, ne on kyllä kuuntelee kanssa. Tuossa on tullut joskus ovelle, kun on ovi auki, niin rottia. Ja eläimet on kiinnostunut, se on vähän sellainen jossain vaiheessa niin lohduttanut, että niin kuin tuossa pahimpaan aikaan, silloin kun oli se kylmä sota ja noin, niin sillain, se aina niin kuin piristää sillä tavalla, että kun eihän mulla ollut mitään valmiina, että kelle esittää sillä ja hyvin harvoja ihmisiä niin kuin kuunteli, niin silloin se aina niin kuin antoi vähän uutta uskoa, että kyllä aina ainakin eläimet pitää niistä. Ne on aika rehellisiä kyllä on siinä. Kun ihmisillä on tapana sanoa itselleen läheisistä tai itselleen mieluisista asioista, että tämä on mun juttuni, niin onko tämä sun juttus? No kyllä tämä ainakin mulle takas niin kokonaan tuon eteenpäin menoa. Että en mä niin kuin, olisi millään muuten ikinä päässyt mihinkään eteenpäin elämässä. Näin puhui moottoritien rampissa elävä Arto Nieminen 9 vuotta sitten. Ohjelman jälkeen Arto katosi. Viime syksynä hän palasi. Kevättalvella peltitorvesta työntynyt savu paljasti, että isäntä on tullut takaisin kotiin. Kertoi asustelleensa pitkään Tukholman seudulla, jonne oli kyhännyt samanlaisen mökin kuin tämä. Kun jotkut hampuusit sytyttivät tönön tuleen, Arto päätti palata ja löysi tämän Suomen kotinsa niin ikään osittain poltettuna. Nyt on kaikki hyvin, mutta halua haastateltavaksi rupeamisesta ei tällä kertaa ole. Lumeen poljettu ura johti keväällä mökille. Nyt kun lehti on puussa, asumusta tuskin erottaa, vaikka 10 000 autot ohittavat sen joka päivä aivan vierestä.